Morjesta! Mä oon nyt vähän pahoillani, että mä joudun servaamaan pari persua tämänpäiväisestä paskan puhumisesta, mutta mä en ota mitään vastuuta siitä äärioikeistolaisten itkusta, mikä tästäkin seuraa. Mä suosittelen heitä suosiolla skippaamaan mun kanavan, mutta kaikki muut kannattaa tilata mun kanava. No, mennään asiaan. Eli perussuomalaisten valehtelu ja projisointi, eli toisten syyttäminen niistä asioista, joihin itse on syypää, on tietenkin sellaisia asioita, niin laajoja ilmiöitä, että ne pitää jossain kohtaa ottaa tarkempaan, syvällisempään tarkasteluun. Tässä videossa keskitytään kuitenkin servaamaan kaksi perussuomalaisten kansanedustajaa, nimittäin Riikka Purra ja Juho Eerola, tämänpäiväisistä valehteluistaan. Ja tässäkin tapauksessa kaikista huvittavinta on se, että perussuomalaiset oikeastaan tekee ihan itse nämä servaukset. Ja Juho Eerolan tapauksessa Juho Eerola servaa itse itsensä. No, otetaan nyt eka tämä Riikka Purra. Purrahan on tunnettu siitä, että hän on retoriikaltaan ehkä vähän tavallista keskinkertaisempi persu, kiihtyy haastatteluissa ja vaikuttaa hieman fanaattiselta. Mutta Purra on kuitenkin löytänyt median ja perussuomalaisten välisestä suhteesta oman turvallisen ekolokeronsa nimeltä projisointi. Purran lähes ainoa agenda on esiintyä mediassa syyttäen kaikkia muita niistä asioista, joihin perussuomalaiset itse on syypäitä. Ja harmillisesti Suomen nykyisessä media-ilmapiirissä tämä menee yleensä aika lailla kyseenalaistamatta läpi. No, tuore esimerkki tästä oli tämänpäiväinen vihapuheuutisointi, jossa käsiteltiin asiaa, minkä mäkin olen nostanut esille mun vlogissa, eli vihapuhe kaventaa demokratiaa. No, koska vihapuheen taustalla on yleensä persut ja persujen kannattajat ja kohteena yleensä varsinkin vihervasemmistolaiset puolueet, feministiset toimijat, niin oli täysin odotettavissa, että Riikka Purra pörhältää paikalle puolustamaan perussuomalaisia ja syyttää kaikkia muita vihapuheesta ja esittää, että perussuomalaiset ovat itse asiassa uhri. Purra itse asiassa myös vihjaa tässä, että yhden valtapuolueen kunnissa persuista ei varsinkaan pidetä. No, tällä saattaa olla jotain tekemistä sellaisten tempausten kanssa, joita nähtiin esimerkiksi eilen Tampereella, kun kaksi perussuomalaisten nuorisojärjestön jäsentä ja kunnallisvaaliehdokasta tuli Palestiinan puolesta mielenosoitukseen lällättelemään ihmisille, jotka vastustaa kansanmurhaa, jotka vastustaa sitä, että palestiinalaisia on tapettu tässä lähipäivinä toista sataa, melkein 300 joukossa muun muassa noin 50 lasta. No, tää ei ehkä ole sellainen paikka, mihin kannattaa tulla lällättelemään. Ja ehkä muutenkin se, että jos sun ainoa asia on vittuilla muille ihmisille, niin ei välttämättä pitäisi olla yllättynyt siitä, jos muut ihmiset ei pidä susta. Ja tää itsessään ei vielä ole vihapuhetta. Purralle kävi tässä kuitenkin vanha-aikaiset. Purra ei nimittäin ollut lukenut itse tätä artikkeliaan, tai jos olisi lukenut, niin olisi varmasti huomannut, että artikkelissa persujen oma puoluesihteeri Simo Grönroos servaa tämän Purran kommentin ja väitteen todetessaan, että vihapuhe ei itse asiassa ole lainkaan vaikuttanut persujen ehdokasasetteluun, toisin kuin muilla puolueilla persuja ja KD:tä lukuun ottamatta. Ja jos joku on sitä mieltä, että se, että Purra tuli oman puoluesihteerinsä servaamaksi, on jotenkin noloa, niin katsotaan Juho Eerolaa, joka nimittäin onnistui servaamaan itse itsensä. Eerolahan nousi vähän aikaa sitten otsikoihin sillä, että hän tuli syrjäytetyksi puoluesihteerin tehtävästä, kun kävi ilmi, että hän toimisi tässä tehtävässä puolueellisesti, mikä on täysin vastoin puhemiehen roolia. No, ja sivuhuomiona, että tässäkin tapauksessa persujen pääasiallinen reaktio on ollut projisointi. Eli kun Eerola töppäs ja muut puhemiehet hoiti tehtävänsä mallikkaasti, niin sen sijaan, että persut olisi kantanut vastuuta, niin persut pakeni tällaiseen päinvastoin maahan ja väittää, että Eerola oli ainut, joka toimi oikein ja itse asiassa kaikki muut toimi väärin. Nyt Eerola on kuitenkin tänään sanonut Lännen median haastattelussa, ettei hänen tarkoituksenaan ollut venyttää elpymispaketin käsittelyä pitkälle tulevaisuuteen. No,
tämä nyt ei vain satu pitämään paikkaansa. Ja mä käytän tässä lähteenä Eerolaa itseään, sillä kuten äärioikeistotutkija Dimmu nosti esille Twitterissä, Eerola on jo itse hommafoorumilla todennut, että olen rehellisesti puhemies Vehviläiselle ilmoittanut, että tulen kyllä käyttämään kaikki keinot sen puolesta, että pakettia ei hyväksytä kautta sen hyväksyminen viivästyy ratkaisevasti. No, itsensä servaaminen on tietenkin oma taitolajinsa, mutta ehkä tässäkään ei pitäisi syyttää Eerolaa, vaan ehkä nostaa huomio suomalaiseen mediaan, missä voitaisiin olla hieman tarkempia siinä kohtaa, kun perussuomalaiset suoraan valehtelee haastatteluissa, puhuu ristiin sekä oman puolueensa että itsensä kanssa, eikä välttämättä julkaistaisi näitä valheita kyseenalaistamatta. No, tää mun tämänkertainen vlogi oli tässä. Perussuomalaisista on tulossa mun vlogissa lisää asiaa. Jos sä katsoit videon tänne asti, jaa se eteenpäin. Kiitoksia, moikka!